Tervehdys ja tervetuloa kolmanteen jaksoon sarjassa Duppaajat. Tänään perehdymme oikeaan duppaajan legendaan, semmoisen mieheen, jonka äänen te jokainen olette joskus kuulleet. Semmoinen ääni, miltä ei vain voi väistyä tässä maailmassa. Mä lupaan, että jokainen teistä tunnistaa ainakin yhden näistä äänistä ja sanoo aaaaaa. Joka tapauksessa. Antti Ilmari Pääkkönen, kuhmoolainen nykyään 56-vuotias ääninäyttelijä. Antin äänen voi tunnistaa monesta elokuvasta sekä sarjasta. Antti kuuluu myös näihin duppaajiin, jotka ovat olleet niin sanotusti Disneyn klassikkoja. Antti oli kauppiasperheen nuorin lapsi. Veljinä toimi Jukka, Markku, Seppo että Matti. Markku on perheen taidemaalari, joka on keskittynyt enemmälti arkkitehtuurisiin taidemaalauksiin. Pakilan Hyvän paimenen kirkossa on havaittavissa Markun työnjälki nimeltä Gabrielin siivet. Seppo on taas tunnettu suomalaisen näyttelijän Jasper Pääkkösen isä sekä näyttelijä itsekin. Seppo on näytellyt jo vuodesta 80 asti, mutta tunnetuimpia rooleja ovat nykypäiväiset, kuten Matti Nykäsestä kertova elokuva Matti, jossa hän näyttelee Matti Nykäsen isää. Uusi 2017 vuoden Tuntematon sotilas, jossa hän näyttelee Akseli Koskelaa. Sekä Salatut elämät, sarja, totta kai, jokainen suomalainen siellä jossain vaiheessa on, Jarkko Juonala. Veljeksistä Matti ja Jukka eivät omista julkisuuden työtä. Ja takaisin Anttiin. Antti kiinnostui Sepon kautta näyttelemisestä 10-vuotiaana, ja sillä innolla pääsi opiskelemaan Tampereen yliopistoon, josta hän valmistui vuonna 1985 teatteritaiteen maisteriksi. Ja näin pääsi näyttelemään Suomen Kansallisteatteriin, joka on koko Suomen vanhin suomenkielinen teatteri, joka sijaitsee Kluuvissa eli Helsingissä. Pääkkönen on tehnyt teatterissa useita kymmeniä rooleja, siis useita kymmeniä. Miettikää yhden roolin treenaaminen alusta loppuun, vuorosanat, näytelmäosat, kaikki. Niitä on useita kymmeniä, mitä hän on näytellyt. Mutta Väinö Linnan Tuntematon sotilas on varmaan yksi näistä tunnetuimmista. Mutta syy, miksi Antti on tässä videossa, on hänen ehkä luokitellusti yksi Suomen parhaista äänistä. Antin ääni muovautuu niin moneksi, ette uskokaan tätä listaa, minkä nyt aion luetella teille. Muistatteko sen kauppiaan, mikä on siinä Aladdinin alussa? Se korvamato biisi. Yöt Arabiaan. Joo, just se. Se on Antti. Ja voi jumalauta, että se on ärsyttävä biisi, kun se ei lähde 2 vuoteen päästä mihinkään. Viidakon kirja, jossa hän on paha enteinen käärme. Niin olen. Tulitpas käymään taas. Yllätys. Maa-aikojen alussa, tai niin kuin meidän perheessä sanottiin, pikkutassu. Se on suloinen ja kömpelö lentävä dinosaurus. Veden pois ja kuivattais. Petri. Mutta vasta 2. osassa, eli siinä 1. osassa, mikä tuli joskus vuonna 1989, olisiko ollut, niin siinähän ei ollut vielä Petri. Sekä Pixarin hitti vuodesta 1995, Toy Story. Vain muutama päivä ja kaikki on kuin olikin, ja he näkevät. Näkevät vielä, minä olen Andyn suosikkilelu. Missä hän näyttelee pääroolia Woodya. Space Jam-elokuva on varmasti jokaiselle tuttu. Ja hän ääni näyttelee tässä elokuvassa niin väiskiä, että myös lepesotta. Lepeä. Ei voi sanoa ilman, että sanoo lepesotta. Mutta any case. Etsi jotain, millä voit nostaa meidät. Selvä. Nalle Puhin Nasu on myös Antin käsialaa kokonaisuudessaan. Eli kaikki nasut, mitä te kuulette, niin on mitä luultavammin Antin ääni. Ja se on aivan mahtava, miten se saapi äänensä kuulostamaan niin kuin himimimimimimi. Silloin todella, todella ohkaiselta ja heikolta. Aivan mahtavaa. Ei, surra nyt ei, sen neidon vuoksi teen. Mulan elokuvissa johtajahahmo Ling. Ja jos en ole väärässä, niin hän taitaa laulaa myös tämän ärsyttävän biisin
susta miehen teen, vai mikä tämä nyt ikinä olikaan, tämä mikä oli yhdessä vaiheessa hirveä iso meemi. Timon ja Bumba. Niin kuin Otto, mutta ei sinne päinkään. Tyhmäkin sen huomaa. Tää juttu selvä on. On. Viidakossa, näin viidakossa, nukkuu leijonat. Sekä leijonan kuningas. Näissä elokuvissa sekä sarjoissa hän on Timonin ääni. Kyllä, siis miettikää Timonin ääni. Sekä myös pieni merenneito elokuvissa hän on Sebastian ja taitaa laulaa myös tämän Under the Sea. Siis niinku, jestas. Ainoa oikea mikkihiiren ääni. Antti, kyllä, hän on myös mikkihiiren oikea ääni. Siis ihan niin kuin Disneyllä on semmoinen jännä juttu, että vain yksi ääninäyttelijä voi olla mikkihiiri yhdessä maassa. Ja Suomessa se on valikoitunut Antiksi. Eli niin pitkään kuin Antti tekee tätä hommaa, niin pitkään ei tule olemaan toisia mikkihiiriä. Sekä myös Apua olen Kala-elokuvassa Hullu professori, ja nyt oikeasti tarkoitan hullua, jos olette nähneet tämän elokuvan, niin professori McGrilli sekä se ärsyttävä biisi. Se, missä se muistaa sen rohdon tekemisen. Mustekalalla saan mustetta. Eikä oo hauskaa tää taikaa niin lumoa. Aivan vitun ärsyttävä. Sekä myös minun kaltaiselle Digimon hullulle. Digimon elokuva Taichi Yagami. Ei oo kiva sanoa, mähän sanoin, mutta mähän sanoin! Sekä myös Agumon. Diaboromon, Matt Ishida sekä myös Omnimon. Sekä myös Digimon Adventures-sarjassa jaksosta 26 eteenpäin, jossa Verne liittyy siis tekemään näitä hommia, niin hän on Taichi Yagami sekä myös Akumonin kehityspuu. Yamato soittaa! Mikä hätänä? Ei mikään! Elikkä siis Greymon, Metal Greymon, War Greymon, YMS. Digimon Zero Two, jossa hän on myös Taichi sekä Agumon, että myös tällä kertaa Veemon. Veemon pääpaukkaa. Lopeta moiset tylsät lörpötykset ja usko, mitä vanhemmat kaverit sinulle sanovat. Tässä menee vain kaikkien aikaa hukkaan. No, jos vaaditte. Any case. Tie Eldoradoon, Miguel. Hyvä pointti, oikein hyvin päätelty. Siis herraillaan me oitis vaan! Monsterit Oy, Masipallopää. Niin että raaskisit sä herätä vähitellen! Herätystare! Aareplanetta, tohtori Doppler. Luo! Hyvänen aika, kristallitähti! Siitä on tullut supernova! Ice Agein Manfred. Siis usko siitä, sä et ole pätevä leirin vetäjä. Ja tässä on jännä juttu. Siis Aareplanetassa Antti L.J. Pääkkönen ääni näyttelee Jim Hawkinsia. Ja toista pääroolia, eli tohtori Dobleria, ääni näyttelee taas toinen Antti Pääkkönen. Ice Agein Sidiä ääni näyttelee Antti L.J. Pääkkönen. Ja taas toista pääroolia, Manfredia, ääni näyttelee Antti Pääkkönen. Tämä on niin mahtavaa, että molemmat Antti Pääkköset tuodaan samaan elokuvaan tai samaan sarjaan. Tai niin kuin, minusta se on aivan mahtavaa, koska nämä molemmat ääninäyttelijät ovat sika lahjakkaita ja yhtiä mun lemppareita, ellei jopa lemppareita. Sitten Madagaskarin King Julian. Maa tahtoo veivaa, veivaa. Maa tahtoo veivaa, veivaa. Ja viimeisenä tällä mun listalla, siis tämä ei todellakaan tämä lista ole tässä, vaan siis tällä ihmisellä on miljoonia, triljoonia, jiljoonia eri ääni niin kuin rooleja. Ja musta tuntuu siltä, että ihan sama minkä hahmon, sä voit piirtää vaikka paperille sun omalla kolmella sormella jonkun hahmon, ja annat sen Antille, ja Antti näyttelee siihen äänen, niin se on uskottava. Mä en voi ymmärtää, miten se pystyy näyttelemään näin laajaa repertuaalia niin kuin äänistä. Mutta joka tapauksessa viimeisenä Hotel Transylvania, jossa tämä koomikko, jopa voisin sanoa, että mun oma lemppari, näkymätön mies. Minä
En voinut vastustaa. Joo, hirvoton näkymätön mieshän se siinä, heitä hei, hauskaa. Aivan siis tappavaa läppää. Siis mä niinku oikeasti rakastan sitä hahmoa, se on aivan mahtava. Mutta Antin ura on ollut oikeasti loistava. Ja koko ajan jatkuu, luojan kiitos. Mutta kertokaa kertokaa ihmeessä, mitä mieltä olitte. Koska se oikeasti auttaa mua niin kuin jaksamaan tekemään näitä asioita. Ja kertokaa teidän oma paras ääninäyttelijänne, se on aivan mahtava tietää. Ja miten niin kuin oikeasti noin lahjakas voi olla niin kuin äänellisesti, kun mietitään. Siis tuo on aivan niin kuin, en ymmärrä. Ja sitten ennen kaikkea, nyt kun te olette kuullut näitä ärsyttäviä biisejä, mitä me ollaan tässä näin käyty läpi, mitä hän on laulunut, niin eikö jääkin soimaan päähän? Todella ärsyttävää. Mulla soi edelleenkin tämä Arabia yöt päässä. Pitäisikö Antin kuitenkin niin kuin kokeilla jotain musiikkibisnestä? Miettikää joku Antin levy. Siis tällä ihmisellä on aivan järkyttävän hyvä ääni. Niin minkälaista olisi niin kuin hänen oma tuotanto? Mä niin kuin oikeasti haluaisin tietää, että minkälaista niin kuin löytyy. Ja ennen kaikkea aivan mahtava ääni siis kyseessä, arvostan totaalisesti ja toivottavasti tekin arvostatte. Ja kertokaa ihmeessä teidän mielestänne paras Antin suoritus roolillisesti äänenäyttelyssä. Miksei näyttelyssäkin, jos haluatte. Joka tapauksessa tämä oli tässä, mä kiitän teitä erittäin paljon ja me tapaamme taas seuraavassa videossa. Se on moi.